Laventelia. Joo, käytiin vähän grindaas, offlineista taas. Tässä on nykyiset statsit. Vitality 15, attack power 6. Ja sitä rataa. Moro moro vaan, mennäänkö tätä suoraan apinaa? Tämmönen huvikseen. Las aggressio. Uutta pelitapaa mutta. You only live twice. Reippaasti otetaan siitä pois, tommonen örkki. Sitten tosta noin vähän. Jännä juttu. Mitä se katos? Memory Guardian Ape. Jännä juttu. Jännä juttu. Tosi jännä juttu. Ja se, olin aika varma, että se menee. Mut jes, Memory Guardian Ape. Yes. Ei maha enää mitään sulle. Menikin vielä aika jänneeksi. Huhhuh. Mitä savee? Sokerit kestää kyllä niin vähän aikaa, että harmi. Yeah. Attack power has been enhanced, bitch. Mitäs täällä on? Löysimme tähdenmuotoisen valkean kukan. The flower's aroma attracts female apes. Miksei assina kasselee päänsä? Okei, nyt tapahtuu jotain outoa. Joo, mä käyn palkintotupakilla. Pakko juhlistaa tätä vähän. Jei! Mitä jos se salamakeisari on taas siellä ylhäällä? Näin. Easy peasy, indeed. Itä meitä on ilmestynyt lisää. Oliko sulla by the way mitä posseja nähty mut kesken? Asina Spears, Seven Asina Spears ja Terrorit. Ne tappalee keskenään. Tää on hienoa. Loser. Sit magnetic. Mitä? Kaks. Bossiko? Okei, tossa on sumuseinä, elikkä tää on bossi. Papa! Sinä olet palannut, papa! Minun luokseni, papa! Break the Iron Coast, tee lojaltu kuro. Dekimasen. Haluun tapella tätä vastaan. Shinobi no okite o wasureta ka? Oho! Osaa pärritä! Voi hitto! Damn! Voi hitto! Palataan seuraavalla kerralla uudestaan asiaan. Niin asioihin.